Uutisista hyvää iltaa. Iranin presidentti Hassan Rouhani uhkasi Saudi-Arabiaa ydiniskulla, jos ei Saudi-Arabia lopeta väitteitä Iranin iskuista öljyjalostamoihin. Tapaukseen otti kantaa myös puolueeton Donald Trump, joka sanoi, että hän on Saudi-Arabian puolella tässä keississä. Ja pahoitteluni tästä keskeytyksestä, mutta juuri saamiemme tietojen mukaan lempääläläisen levyseppähitsaajan tiskipöydältä on löytynyt koftölkki. Tämä on järkyttävä uutinen. Miten tällainen on mahdollista? Vaikka internetin auktoriteettisivusto Ylilaudalta on sanottu, että sellaisia tölkkejä ei saa olla siellä kämpässä. Mutta kielloista välittämättä ja uhmakkaasti Kosolovitsin kämpästä vain silti löytyy tällaisia tölkkejä. Kosolov, ei sinulla saa olla tällaisia tölkkejä. Et ole kysynyt äitiltä lupaa, saako olla, etkä Ylilaudan iseiltä ja äiteiltä, et ole kysynyt lupaa. Ai, nyt tulee sanomis.